Puhutaan hetki suihkuvirtauksesta. Suihkuvirtaus tai jetvirtaus tai jet stream, niin kuin meteorologit sitä nimittävät, on ylemmässä ilmakehässä oleva voimakkaan tuulen putki. Tuo putki ei ole yhtenäinen, vaan se kiemurtelee ja katkeilee riippuen ilmamassojen ja matalapaineiden ja korkeapaineiden liikkeestä. Suihkuvirtaus on ilmakehässä suurin piirtein tropopassin korkeudella ja se jakaa ilmamassat siten, että sen pohjoispuolella on kylmää tai viileitä ilmamassaa ja eteläpuolella sitten lämpöisempää ilmamassaa. Näitä suihkuvirtauksia on kummallakin pallonpuoliskolla kaksi kappaletta. Tässä kuvassa sinisnä näkyvät niin sanottu polaarinen suihkuvirtaus ja etelämpänä oleva niin sanottu substrooppinen suihkuvirtaus, jonka eteläpuolelta löytyy trooppista ilmamassaa. Suihkuvirtausten avulla voidaan kuvata ilmamassojen liikkeitä, mutta ennen kaikkea niiden avulla voidaan kuvata vuoden aikojen vaihtelua. Talvella pohjoinen polaarinen suihkuvirtaus on pääsääntöisesti meidän eteläpuolella ja olemme kylmässä ilmamassassa. Kesällä taas tuo pohjoinen suihkuvirtaus siirtyy Suomen pohjoispuolelle ja pääsemme substrooppiseen lämpöisempään ilmamassaan. Joskus harvoin myös tuo trooppinen ilmamassa eli substrooppinen jet suihkuvirtaus siirtyy maamme pohjoispuolelle ja silloin on olettavissa todella kovia helteitä.